Terve! Sua kiinnostaa varmaan seinien maalauksen hinta. Tässä videolla mä näytän sulle, miten sä voit itse helposti laskea seinien maalauksen hinnan 5 minuutissa sekä annan sulle muutamia hyödyllisiä vinkkejä siitä, miten sä voit varmistua siitä, että sä onnistut sun seinien maalausprojektin teettämisessä. Tässä seinien maalauksen hinnan laskennassa me käytetään apuna verkkoremontin verkkokauppaa, mistä löytyy hintalaskurit niin seinien maalaukselle kuin muillekin remonteille. Eli mennään tähän se verkkoremontin etusivulle. Tästä sä pääset suoraan tänne verkkokauppaan. Tässä näkyy kaikki meidän palvelut ja etsitään täältä nyt seinien maalaus, mikä löytyy tästä. Tämä seinien maalauksen hintalaskuri näyttää tältä. Tässä vasemmalla on vähän inspiraatiokuvia, mitä sä voit katsoa ja miettiä, että miltä se sun koti näyttäisi maalattuna. Mutta ensisijaisesti meitä tietysti varmaan kiinnostaa se hinta, eli lähdetään laskemaan hintaa tälle seinien maalaukselle. Ensimmäisenä tämä laskuri kysyy kohteen postinumeroa. Tämä postinumero on siinä mielessä olennainen, että me toimitaan pääkaupunkiseudulla ja ympäryskunnissa, eli näille alueille sä voit tilata tämän remontin, mutta jos sä asut jossain muualla, niin sä voit kuitenkin syöttää oman postinumerosta tähän, mutta silloin tämä laskuri ei vaan anna sun tilata tätä remonttia. Mutta sä voit kuitenkin hyödyntää tätä hintatietoa vaikka vertaillessa sun saamia tarjouksia, tai jos sä oot vaan utelias näkemään, että mitä se seinien maalaus maksaisi. Mutta lähdetään nyt laskemaan. Eli otetaan esimerkkikohteeksi vaikka Helsingin Oulun kylässä sijaitseva kaksio, mihin me haluttaisiin ne seinät maalattavaksi. Eli syötetään ensimmäisenä Oulun kylän postinumero 00640, jonka jälkeen tämä laskuri kysyy huoneiston tyyppiä. No, tämä meidän kaksio nyt sijaitsisi kerrostalossa, niin merkataan, että kerrostalo. Tämän jälkeen laskuri kyselee, että missä kerroksessa tämä sijaitsee. No, merkataan tähän vaikka, että kakkoskerroksessa. Sen jälkeen laskuri kysyy, että pääseekö tilaa hissillä. No, meiltä nyt löytyisi hissi, niin merkataan, että hissi löytyy. Sen jälkeen kysellään huoneiston rakennusvuotta. Ja tämä meidän esimerkki kaksio voisi olla vaikka 80-luvun kerrostalossa, niin merkataan tämä 80-luku tästä. Sen jälkeen tämä laskuri kyselee remontoitavan tilan lattiapinta-alaa. No, tämä meidän esimerkki kaksio voisi olla vaikka 57 neliöinen. Ja jos siitä otetaan pois kylpyhuone, mikä olisi vaikka 5 neliöä, niin meille jäisi remontoitavaa tilaa 52 neliöä. Eli merkataan tähän nyt 52. Ja tämä laskuri osaa sen jälkeen laskea automaattisesti, että paljon siellä nyt olisi seinäneliöitä. Sen jälkeen tämä laskuri kysyy seinien kuntoa. Tässä kunnon osalta on tarjolla 3 vaihtoehtoa, eli moitteeton, pienet korjaukset tai koko seinä tasoitettava. Tämä moitteeton tarkoittaa käytännössä sitä, että nämä seinät on hiljattain maalattu ja ne voidaan vaan uudelleen maalata. Pienet korjaukset taas tarkoittaa sitä, että jos siellä on vaikka vähän elämisen jälkiä, jotain taulun reikiä, ehkä vähän kolhuja, niin tällä korjataan ne. Sitten taas jos ne seinät on oikeasti huonossa kunnossa, niin silloin kannattaa valita tuo koko seinä tasoitettava. Mutta ajatellaan nyt, että tässä meidän esimerkki kaksiossa vaadittaisiin vähän pieniä korjauksia, eli laitetaan se. Sitten sen jälkeen tämä laskuri kyselee, että tarvitseeko seinistä poistaa vanhaa tapettia. No ajatellaan, että meidän kaksiossa voisi olla vaikka pari seinää tapetoituna, mitkä me halutaan poistaa. Eli valitaan, että kyllä, ja sen jälkeen tämä kysyy, että montako seinää, niin valitaan, että 2 seinää. Sitten sen jälkeen päästään tähän värimaailman valitsemiseen. Tässä on tarjolla muutama perussävy, ja sitten voit valita minkä tahansa sävyn. No ajatellaan, että me nyt haluttaisiin maalata tämä ihan perusvalkoiseksi, eli valitaan tämä valkoinen. Sen jälkeen tämä laskuri kyselee, että haluatko tehosteseiniä tai tapetointeja. No ajatellaan, että me haluttaisiin pari tehosteseinää vaikka makuuhuoneeseen, niin valitaan tämä tehosteseinä. Sitten olisi tämä tehosteseinän värien valinta. No tässä me halutaan vähän jotain räväkämpää, niin otetaan tämä oma sävy. Sen jälkeen tämä tarjoaa tikkurilan värikarttaa tässä. Ja se värisävy pitäisi sitten syöttää tähän laatikkoon. Eli valitaan tämä tikkurilan värikartta. Avasin tämän tikkurilan värikartan nyt uudelle välilehdelle
mutta katsotaan mitä täältä nyt löytyisi. Täällä nyt on periaatteessa kaikki Tikkurilan värisävyt, mutta meitä nyt ehkä kiinnostaisi joku verkkoremontin henkinen vihreä sävy, eli valitaan tää vihreät. Täältä voitaisiin sitten valita vaikka tää verhonlehti. Otetaan se tosta, kopioidaan talteen ja mennään takas laskurin puolelle. Tähän laskuriin sitten syötetään tää valittu värisävy, eli se on nyt siinä verhonlehti. Sitten me haluttiin 2 seinää, niin valitaan toinen seinä vielä. Tää tarjoaa suoraan valmiiksi tätä samaa sävyä, mikä sopii meille oikein hyvin. Eli nyt meillä olisi tässä näin laskettuna hinta tälle remontille. Ja hinta näkyy tossa noin. Mutta pääset tällä laskurilla itse kokeilemaan, että mitä se nyt sulla maksaisi. Sitten mä lupasin videon alussa vähän vinkkejä sulle, että miten sä voisit onnistua remontin teettämisessä paremmin. Ja tämän osalta voitaisiin mennä tonne vähän ylemmäs, mistä löytyy ensimmäinen vihje. Eli tässä on esitetty, että miten tämä maalaus etenee meillä. Nyt ollaan tässä tilausverkkokaupasta vaiheessa, minkä jälkeen tämä remontti käydään vielä läpi sun kanssa Teamsissa tai puhelimitse. Tämän jälkeen me allekirjoitetaan sähköisesti urakkasopimus, missä on niin kuin kerrottuna, että tämä remontti nyt toteutetaan tämän verkkoremontin laskurin mukaisesti. Ja tämä on oikeastaan se vinkki, mikä mulla on sulle, jos sä oot tilaamassa remonttia jostain muualta. Eli sen sijaan, että sinne urakkasopimukseen nyt vaan kirjataan, että seinien maalaus, niin sun kannattaisi laittaa sinne vähän tarkemmin, että mitä se nyt oikeastaan sisältää. Eli jollekinhan se seinien maalaus voi sisältää vaan sen, että ne tulee ja maalaa seinät. Mutta sen sijaan, kun tästä katsoo näitä seuraavia steppejä, niin tässä on esimerkiksi seuraavana, että me suojataan lattiat ja sen jälkeen seinien tasoitustyöt, maalaustyöt, sitten on pienet viimeistelyt ja loppusiivoukset. Nämä kaikki on sellaisia asioita, mitkä on hyvä kirjata sinne urakkasopimukselle. Sä saat just sellaiset seinät, mitä sä oot toivonutkin. Sitten tietysti mitä tarkempi, niin sitä tarkempi. Eli tarkkuus on yleensä valttia, kun tehdään jotain sopimuksia ja mitä varten täältä löytyykin alta vähän lisätietoa, että mitä tässä nyt oikeastaan ollaan tilaamassa. Eli alkuun tässä lukee vähän lyhyesti, että mitä tämä seinien maalaus nyt oikeastaan sisältää, mutta sen jälkeen täällä on näitä muita välilehtiä, missä on kerrottu tarkemmin näistä eri työvaiheista. Näistä urakkasopimusten kannalta kaikista olennaisin on tämä laatu. Eli kun sä oot tekemässä urakkasopimusta, niin sinne on yleensä hyvä kirjata, että millä laadulla se työ tullaan toteuttamaan. Tässä nyt on vaikka kerrottu suoraan, että me noudatetaan hyvää rakennustapaa, valmistajien asennusohjeita ja sisärylli 2013, mikä on tällainen rakennustöiden yleinen laatuvaatimus, missä taas on suoraan määritelty, että miltä vaikka valmiin seinäpinnan pitäisi näyttää. Eli silloin siinä on, teillä on niin sovittuna jo se, että mitä laatua nyt odotetaan, kun ne urakoitsija tulee tekemään sitä maalaustyötä. Eli tämä on tosi hyvä kirjata aina urakkasopimuksille, että laatu on niin kuin määritelty jollain tapaa. Sitten kun tehdään urakkasopimuksia, niin on hyvä tietysti kirjata myös nämä työvaiheet, eli mitä ollaan tekemässä vaikka seinien tasoituksessa. Tämän seinien tasoituksen osalta tänne on kerrottu nyt auki vähän, että mitä tässä tehdään, jos valitaan moitteeton kunto, pieniä korjauksia tai koko seinän tasoitus. Esimerkiksi nythän me valittiin, että me tehdään pieniä korjauksia, niin tässä korjataan siis kaikki tällaiset pienet kolhut, kiinnityskoukkujen paikat, mitä sieltä nyt löytyykin tällaista pientä. Sama tietysti jos tasoitetaan kaikki seinät, niin täältä löytyy ohjeet, että mitä tämä seinien tasoitus nyt sisältää. Sitten sama homma on tietysti seinien maalauksessa, eli tämä meidän seinien maalaus vaikka sisältää puhdistuksen maalipesulla ja maalauksen 2 kertaan. Ja se olisi hyvä kirjata myös jonnekin urakkasopimukseen, jos olet ostamassa jostain muualta maalaustöitä. Eli että sen sijaan, että siellä lukee vain se seinien maalaus, niin siellä olisi hyvä lukea, että onko se nyt vaikka seinien maalaus sitten 2 kertaan, ehkä toi puhdistus. Se on hyvä olla tietysti, että usein se maali ei tartu kovin hyvin, jos seinät on pölyiset ja sitten se vaan maalataan suoraan päälle. Sama tietysti tämän tapetin poiston osalta, eli me nyt valittiin sinne
kahden seinän tapetin poisto, niin se käytännössä sisältää tässä siis sen, että tapetit poistetaan, seinä tasoitetaan ja pohja maalataan ennen kuin lähdetään tekemään maalaustöitä eteenpäin. Eli tämä on myös semmoinen hyvä asia, mikä kannattaa kirjata urakkasopimukselle, että jos sä tilaat tapetin poiston, että sen jälkeen se seinäpinta ei ole mitenkään tasainen, vaan se pitää tasoittaa ja vähän maalata ennen kuin siihen voi tehdä sitä lopullista pintaa. Eli se olisi niin kuin hyvä kirjata sinne urakkasopimukseen. Sama homma tässä on tehosteseinien osalta, eli sieltä löytyy tiedot, että mitä se tehosteseinän maalaus tarkoittaa. Mutta tässä nyt olisi tuosta pientä vinkkiä siihen, että miten sä voit varmistua siitä, että sä onnistut sun seinien maalausprojektissa. Mutta me voitaisiin oikeastaan nyt palata tähän ostoskoriin ja lisätä tämä meidän tekemä laskelma nyt sinne. Noin, nyt se on lisätty tuonne ostoskoriin ja mennään katsomaan, että miltä se ostoskori näyttää. Tässä ostoskori-sivulla on vedetty yhteen vielä, että mitä valintoja me nyt äsken tehtiin. Eli kohteen postinumero oli se Oulunkylä, sitten kerrostalo 80-luvulta kyseessä ja maalattava lattiapinta-ala on 52 neliötä, minkä mukaan se laskee sitten sen, että paljonko siellä nyt on seiniä. Sitten on tää pienet korjaukset seinille, tapetin poisto 2 seinältä ja nämä värisävyt mitä valittiin. Ja siitä muodostuu sitten tää hinta ja laskuri laskee myös, että paljon kotitalousvähennyksen jälkeen sulle jää maksettavaa. Mut sen jälkeen sä oikeastaan pääset valitsemaan tätä aloituspäivää tälle remontille. Eli useinhan meitä nyt kiinnostaa remonttia teettäessä, että milloin se voitaisiin oikeastaan aloittaa. Tämä meidän laskuri tarjoaa vakiona aina, että 3 viikon päästä voisi aloittaa. Ja jos sulle käy joku muu päivä paremmin, niin sä voit valita sen tästä. Meille nyt vaikka voisi sopia paremmin, että aloitettaisiin tuossa maanantaina, niin valitaan tämä maanantai. Tämän jälkeen voitaisiin edetä sitten tilaamaan tätä remonttia, eli mennään eteenpäin. Tässä tilaussivulla pitäisi vielä syöttää henkilötiedot, mitkä tulee näihin kohtiin, jonka jälkeen täällä alla on vielä kerran käyty läpi, että mitä tää sun tilaama remontti nyt sisältää ja sitten on tää sun toivoma aloituspäivä. Sen jälkeen kun sä oot tehnyt tämän tilauksen, niin me vielä käydään sun kanssa läpi tää tilaus, että kaikki on kunnossa ja vahvistetaan toi aloituspäivä, mutta yleensä se onnistuu siinä päivänä, mitä sä toivotkin. Sitten tässä on myös ilmoitettu, että maksu tapahtuu sitten remontin jälkeen ja lopuksi voi vaan valita tästä näin, että olen lukenut tilaus- ja sopimusehdot ja lähetetään tilaus. Eli yhteenvetona tässä me saatiin laskettua sulle remontille hinta 5 minuutissa ja sä löydät täältä laskurista itse kaikki mahdolliset vaihtoehdot, että jos sulla on enemmän tapetteja, ei ole tapetteja, mitä sä vaan tarvitkin, niin sä voit tuolta laskea hintoja, katsoa vähän, mikä paketti voisi olla sulle mielenkiintoinen. Eli seuraavaksi kannattaa melkein suunnata tuonne meidän verkkosivuille ja käydä itse kokeilemassa, että miltä tämä vaikutti. Sitten tietysti jos sä oot tilaamassa jostain muualta, niin tuossa oli muutamia hyviä vinkkejä, millä sä voit varmistua siitä, että sä onnistuisit sun seinien maalausprojektin teettämisessä. Että ei siinä muuta kuin hyviä seinien maalausprojekteja vaan kaikille ja kiitos.